No niin, mutta hyvää iltapäivää tätä automatka-uutisista. Tullaan takas Keski-Pohjanmaan maakuntaviikolta. Viikko täynnä kouluvierailuja hyvässä hengessä, hyvällä meiningillä. Lämpöinen kiitos jälleen alueen loistaville yhteistyökumppaneille. Tänään oltiin Vetelin yläkoululla ja Sonjalla on vähän palautepoimintaa tästä tämän päivän meiningeistä. Joo, eli päivän palauteantia Vetelin kiusaamispäivän jälkeen. Tässä on vähän nuorten tuumailuja. Kiusaamistunnit olivat hyviä. Ne olivat hauskoja, eivätkä vakavia. Sain jutella ja sanoa mielipiteensä. Tunnin pitäjät olivat mukavia. Tunnit olivat hyviä. Sai osallistua paljon. Rentoa, hyviä kysymyksiä, videoita ynnä muuta. Hauskat puhujat. Tunnit olivat hyviä. Puheet oli hyviä ja kerrankin meidän luokka oli hiljaa. Hyviä, koska ei ollut liian vakavaa ja käsiteltiin kiusaamista erittäin laajasti. Tunnit olivat hyviä, koska opin uusia asioita kiusaamisesta ja asioita käsiteltiin mukavalla tavalla sekä rennosti. Ilmeisesti meillä on ollut paikka täälläkin Keski-Pohjanmaan alueella. On ilo kuulla, että nuoret ovat itse kokeneet, että ovat saaneet jutella ja ehkä oppineet jotain uuttakin. Joo, meitäkin on siedetty. Ja meitä on siedetty myös tuolla opehuoneen puolella aivan loistavasti. Et siellähän on joka vitsin paikassa, siellä on tuotu jonkunlaista keksintötteröä ja pullanpitkua pöytään. Että vieraanvaraisuus on noussut semmoisiin hyviin sfääreihin kyllä tämän viikon aikana. Ja olo on ollut tervetullut joka paikassa, joka on sitten taas toisaalta moottoroinut meitä tekemään tämän työn hyvin ja täysin. Meistä on kyllä huolehdittu. Kiitos vaan Keski-Pohjanmaa. Ja